mä olin 9-luokalla mukana siinä Teppo-toiminnassa ja nyt mä opiskelen täällä Laskivuoren lukiossa. Mä olin Teppo-jaksoilla tuolla Seutulan päiväkodissa lastenhoitajana ja sitten mä olin koirapäiväkodissa Tassumafialla hoitamassa koiria ja sitten mä olin tutustumassa Yleisradion uutis- ja ajankohtaistoimitukseen. Mulla on aina ollut ajatuksena se, että mä menen lukioon, mutta sitten mä hain kuitenkin tuohon Teppo-toimintaan, että mä voisin oppia vähän niin kuin lisää työelämätaitoja. No Teppo näyttää oikein hyvältä, että se on ollut mulle mielenkiintoinen projekti, mihin Iida on lähtenyt mukaan. Ja se on ollut tosi mukava ja antoisa. No, ainahan ihminen kasvaa tämmöisessä niin kuin, tavallaan uudessa tilanteessa ja tämmöisessä muutoksessa, kun tehdään eri tavalla asioita. Ja tämä opiskelu, niin kuin, mun mielestä siinä on tullut hyviä puolia siitä, että tavallaan rutiinit on hävinnyt, että ei mennä kouluun, vaan mennäänkin työpaikalle. Sieltä tulee niin kuin tämmöistä uutta ymmärrystä ulkomaailmasta, kouluympäristön ulkopuolelta, työelämästä. Niin se on aika hieno kokemus ollut ja Iidan mielestä. Ja sitten tietysti kun nähnyt, että Iida tulee kotiin, niin on todella ollut positiivinen ja kertonut työpäivästä ja kertonut siitä, mitä on tapahtunut. Positiivinen kokemus todellakin. Tämän Tepon osalta niin työelämän taidot, kun opitaan jo peruskoulussa, niin mun mielestä se on todella hyvä asia. Se, että osataan hakea töihin, se, että niin kun on koulu aikana, niin se on niin kun mun mielestä todella hyvä asia. RKP Riina, joka on tuntenut mut pienestä asti, niin ehdotteli sitä Marille, joka on Teppo OP Lehtikuusen koulussa. Ehdotteli, että joo, että tosi fiksu kaveri, mutta vaikeasti menee tää koulu, että tosi paljon poissaoloja ja myöhästymisiä ja tunnit ei oikein suju silloin, kun Veeti on koulussa. Niin siitä lähti kiinnostus Marilta muhun ja sitten meillä alkoi siinä se yhteistyö. Vähän niin kuin eka Teppo-jakson jälkeen koulussa alkoi menee ehkä vähän paremmin. Ja sitten tuli sitä motivaatiota käydä täällä koulussa. Et ei se niin kuin ollut mitenkään enää niin kuin silleen perseestä suoraan sanoen. Että se oli ihan jees. Mulla on ollut tuossa Sporttipuisto Star-renkaalla työjakso. Sitten mulla on ollut Star Car System Oy:llä Tattarisuola autokorjaamalla työjakso. Sitten se alakoulu oli, no se meni vähän miten meni. Tuli kenkää 2 päivän jälkeen ja sitten lähdin sinne Star Carille ja sieltä tuli sitten täydellinen työsuoritus. Elikkä mulla oli kiinnostus autoalaa ja ennenpää kokemusta ei ollut autoalasta, että minkälaista se on siellä koulussa. Mä olin tuolla Aviapoliksen varjassa. Siellä meni tosi hyvin, kiitettävä palaute. Opettajat kehuskeli, että tällaisia opiskelijoita tarvitaan ensi vuonna tänne. Kiinnostuin siitä enemmän ja hain sitten loppujen lopuksi opiskelemaan sinne. Nyt mä opiskelen Aviapoliksen varjassa autoalaa. Veetin kanssa tosiaan ollut ongelmia silloin kouluaikaa ja vähän samanlaisia ongelmia kuin itselläkin silloin nuoruudessa, että ei oikein ymmärrä lukemaan ja pysty sisäistämään sitä niin kuin muut oppilaat ja oppiminen tapahtuu paljon paremmin niin kuin kokemuksen kautta, että Veeti sitten pääsi tähän Teppo ohjelmaan ja sitten kävi töissä työharjoittelussa ja kotona, mitä huomasi, niin paljon innokkaammin aamulla lähti sitten töihin ja kouluun ja kaikki sujuu niin kuin paljon paremmin. Että semmoinen koulunkäynti oli vähän semmoista, niin kuin, että koputtaisi päätä seinää, että kun ei siitä yksinkertaisesti meinannut tulla mitään ja se oli semmoista tuskasta, että kun läksyä yritti tehdä, niin siitäkään tullut mitään. Sitten kun pääsi vähän työelämään, niin johan rupesi sitten kiinnostamaankin jo. Käytiin täällä palavereissa ja sovittiin asioista ja yhteisistä käytännöistä, mitä kotona toimitaan ja koulussa toimitaan. Ja kun yritettiin löytää se yhteinen sävel. Ja mun mielestä aika hyvin onnistuttiin. Meille tämä on ainakin ollut tosi hyvä juttu ja mä luulen, että en tiedä, millaista olisi ollut, jos ei Teppo-ohjelmaa olisi
ollut, että aika vaikeeta. Et nyt sentään Veeti sai sen verran noita arvosanoja, että se pääsi ammattikouluun ja siellä nyt autoalalla opiskelee. Olen 17 vuotta ja mun on ollut kokemus 10 erilaista työpaikasta ja niissä oloravintola ja S-Market, joissa saan sitä kesätöitä. Olen tullut Suomessa 2015 syyskuuta ja siis Teppo olisi auttanut mua paljon suomen kieltä ja oppinut mitä käytämään aikuisten ja muiden ihmisten kanssa. Ja olen oppinut rohkeutta ja itsetuntemusta. Ja yksillä mä päätin, että mä jatkan lukioon. Nyt opiskelen Lumun lukiossa. Siis lukiossa oli vähän vaikea sitä suomen kielen kautta, mutta kyllä mä tulevaisuuden pärjään hyvin. Lehtikuisen koulun Teppo-oppilaista on jatkanut toiselle asteelle sekä lukioon että ammatilliselle puolelle useita. Ja kun he sitten valintoja tekevät, niin heillä on valtavasti käsitystä omista vahvuuksista ja kokemuksia siitä, että mitä he oikeasti haluavat tehdä. Mä näen itse tosi arvokkaana sen, että oppilaat harjoittelee monenlaisia työelämätaitoja täällä koulussa ennen työelämäjaksoja. Täällä harjoitellaan työnhakua, taidokasta vuorovaikutusta, harjoitellaan sitä, että miten kännykän kanssa toimitaan työelämässä ja muutenkin monenlaisia ongelmanratkaisutaitoja. Työelämäjaksolla oppilaat saa niistä erilaisia kokemuksia ja sen jälkeen niitä sitten taas arvioidaan täällä turvallisesti taitavien oppilaan ohjaajien kanssa. Mä näen, että meidän oppilaat innostuu, ne uskaltaa unelmoida, ne jotenkin rohkaistuu ja he on vilpittömän tyytyväisiä jotenkin sitten niiden Teppo-jaksojen jälkeen. Tässä on joku sellainen mielenkiintoinen positiivinen kehä joka sopii juuri tämän ikäisille ja hyvin erityyppisille oppilaille. Teppo-jaksoilla mä oon oppinut oikeastaan silleen rohkeutta mennä uusiin tilanteisiin ja toimimaan erilaisten ihmisten kanssa. Ja sit siinä on oppinut kans tosi paljon siitä työnhakuprosessista, että nyt osaa itsekin hakea kesätöitä ja näin. Teppoilua suosittelen kaikille. Tästä inspiroituu aika moni. Koulukin menee paremmin sen jälkeen.